terve. Terve. Tullaan tänne Kyf-studioon. Kysytään ensimmäisenä, kerro vähän tästä, miten on kausi lähtenyt käyntiin ja miten sulla on ollut kiva pelata. Ihan kiva ollut pelata. Vähän huonojen olosuhteiden myötä. Valot on ollut vähän pois päältä ja liikaa pakkasta, niin ei päässyt treenaamaan ehkä ihan tarpeeksi vielä, mutta eikä se tästä näin vielä. Joo. Mites onko valmentaja uudet opit alkaa kun menee vähän jo? Pikkuhiljaa näytti ehkä alussa vielä paremmalta, nyt ollaan otettu ehkä vähän takapakkiin, mutta eikä se tästä kun kausi taas alkaa. Niin. Mites kapteenina, niin miltäs toi joukkue vaikuttaa nyt? Aika nuorelta ilmeisesti. Aika nuori joukkue vielä joo, että ehkä muutaman konkarin sinne tarvisi vielä avuksi, mutta näillä mennään ainakin niin. Niin just. Mites kysytään muutama tämmönen, varmaan naiskatsoja kiinnostaa näitä. On muutama juttu, että mikä se on Leven toi lempiruoka esimerkiksi. Lempiruoka. Se on ihan perus Night Fighting pizza. Oho, se on hyvä. Mites onks Leven vapaalla markkinoilla vielä? Tuolla niinku. Jätetään se salaisuudeksi. Jätetään se salaisuudeksi, se on ihan hyvä. Niin saadaan sitten sekä varatut että sitten nämä vapaat naiset mitä. Mielellään kaikki sitten. Mutta ei mitään. Tästä on hyvä jatkaa. Torstaina alkaa kausi. Mikä on fiilis? Ihan hyvällä fiiliksellä, että eikä me 3 pistettä oteta mukaan. Noniin, hyvä. Kiitoksia. Kiitos.